No niin, ja oikein hyvä Papa Kallis on sulla tänne nyt tällä kertaa, että tämä on Sly 2 Konnakoplan Sly 2 Band of Thievesin läpipeluta, ja nyt kuvataan jälleen kerran putkeen näitä videoita, ja viime kerralla tosiaan puhuttiin vähän noista leffoista ja sarjoista, silleen pikkusen, silleen vaan puhuttiin oikeastaan aika nopeasti, en mä edes kerkinyt kaikkea puhua, mutta kerran vähän mitkä leffat ja tämmöiset sarjat mä oon kattonut, ja viime kerralla tosiaan Rautajapo 1, eli ykkösjunaa, sieltä saatiin ensimmäinen keuhko, Clockworkin keuhko saatiin viime jaksossa, ja nyt me ollaan Murraylla kummallisessa paikassa, mutta on sen takia, että tossa meidän nenämme edessä on tuo karhupentujen sieppaustehtävä. Ja totta tosiaan, niin. Ei kai tässä muuta, minä hyvä, kiva päivä, kiva koulussa menee hyvin tällä hetkellä, hyvä kuuluu mulle ja. Joo, ei kai tässä muuta. Tänään mä ajattelin varmaan aiheena, ajattelin puhua varmaan tupekonista vähän syvällisemmin, mitä varmaan jossain eikö siitä nopeasti ehkä puhunut, mutta nyt puhutaan vähän enemmän mielipidettä siitä ja tälleen näin sitten omaa näkökulma tähän ja tälleen. Mutta joo, mennään karhuja sieppaamaan nyt ensimmäisenä. Me tarvitaan resinaa Rautahepo kolmosen kanssa, mutta tällä hetkellä se on lukkojen takana. Ei hätää, mä revin aina palasiksi. Metalli kestää mun pommini ja sun voimasi. Ei. Tähän me tarvitaan korkeampaa voimaa. Luonto. Rakkautta lapseensa. Oletko unohtanut kertoa jotain? Kyllä. Mä onnistuin löytämään pari karhunpentua. Jos sä laitat ne ton aidan sisään, ne alkaa tappelemaan. Nuoret karhut ovat hyvin epäsosiaalisia. Nahistelun äänien pitäisi kutsua äidin paikalle vapauttamaan nuoret. Tajusin! Mamma karhu rikkoo aidan ongelmitta vapauttaakseen pennut. Oikein! Varokaa pennut! Murray jahtaa teitä. Oh, kai mä oon luullut tää peliä jummi. Kuulitteko te? Tuosta kuulut... Tää ääni. Tämmönen äsken ääni kuului äskeisessä tuossa kiikari keskustelussa, siis ohkailma pelkisettää ja jumi. Mutta joo, karhunpennut täytyy saada siis tuonne noin tuonne aittaukseen, mitä nyt ei näy tossa, mutta tonne täytyy saada nyt tappelemaan keskenään. Käydään hakemassa karhut. Karhua! Tarkoitatko tällaista eikö tää vie apua? Eikö tää pidä jonkinlaista ääntä, että se äitikarhu kuulee meidät? No voi, miksi mä jään näihin? Elää nyt, ja sit sinä tuut sieltä. Oh god. En mä halua se... nyt loppu. Niin. Oi, mulla alkaa aina yhtä hyvin nämä videot. Sinne meni eka. Voi... Ei, mitä täällä tapahtuu? Täällä tuli karmelita. Ei. Oi, apua. Elää mua jahtaa. Mitä mä menin tekemään? Oh god. Se ohi. Almaa. Eli mä täytyy tonne nyt mennä tänne luolastoon. Karhujen reviirille. Ikävä kertoa, mutta toinen pentu on jossain karhun luolassa. Ole varovainen! Joo. Pari lasipulloa mä kuulen selvästi. Täytyy ottaa molemmat. Ja sitten äkkiä juosta. Tästä tulee hyvin intensiivistä. Valmistautukaa. 00 James Bond suolu ilmoittautuu. Ja se on siinä. Oh god. Ei. Suolu 00. Ei. Elä. Ei. Oi. Ei. Pelätkää karhu. Oh god. Yes. Se oli siinä.
Se oli siinä. Se oli siinä. Hyvä, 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 hyvä minä. Hyvä me. Hyvä meidän joukkue. 65%. Oi, oi, se oli kyllä. Tääkin oli niinku tämmönen nopea, mutta hyvä tehtävä. Siis joissain peleissä voisi sanoa, että lyhkäiset tehtävät ärsyttää, mutta tässä välillä lyhkäiset tehtävät on niinku yhtä hyviä kuin pidemmät. Okei, miten mä määrittelen lyhkäisen ja pitkän tehtävän slaissa? Nää kestää sunleen samaan verran, ehkä joku 10-20 minuuttia riippuen tehtävästä ja kuin nopeasti se haluaa suorittaa ja kaikista eri asioista. Ai jaa, täällä oli tällainen kaveri. Lasipuulla, meillä puuttuu 3 enää. Ai ai. Ai voi, voi voi. Ja me täytyy varmaan saa siihen rakettireppu, sillä saa semmoista extra boost saavasta sitä tarvittaessa. Mutta mennään Bentleyn tehtävään. Niin. Eli päivän aiheeseen, jos me tuskin kerkeen aloittaa edes, koska tää on vähän menee tau, koko ajan tää mun puhe keskeytyy, kun tässä tulee joku muukin puhuja tälleen, niin. Päivän aiheeseen eli Tupeconiin. Olin siis viime vuonna eka kertaa sillä Tupeconissa 2015, ja se oli. Oho, se voi tollakin hoitaa. 2015 oli yhdelle kaverille sille, hei, haluatko lähteä Tupeconiin? Sille, no okei. Okay. Sitten me mentiin Tupeconiin ja. Sitten No me ostettiin liput ja sitten onnibussiliput ja meillä lähti noin 7 maissa aamusella bussi kohti Helsinkiä viime vuonna ja sitten mentiin sitten sinne. Sitten siis onnibussilla lähdettiin sitten tonne Helsinkiä kohti. Oltiin siellä joskus 10 tyyli. Joo, 4-3 tuntia kesti se matka. Ja sitten siellä mentiin Friendson Burgersiin, se on muuten paras hamburgerspaikka. Jos käytte ikinä Helsingissä tai Tampereella, niin kannattaa. Ja onko se Oulussa? Friends and Burgers, pistä mieleen. Kirjoita ylös siihen muistivihkoon. Kirjoita siihen puhelimen ylös. Kirjoita otsaasi, kirjoita paitaa, ihan mihin tahansa. Mutta Friends and Burgers. Friends and Burgers. Se on niinkun elämän paras hamburgerspaikka. Ne tekee kaikki ihan itse. Ei tuu mistään lähileipomosta tai jostain Virosta, Tallinnasta, Kiinasta, ei tuu nämä Venäjältä tuu nämä ruot, vaan tekee kaikki, paistaa ihan itse, sen näkee keittiönkin, kun ne paistaa. Siis ne on niinku hampurilaista. Siis oikeesti suosittelen 6-5. Hintaluokka nyt on, tasoa Helsinki, oliko noin 12 euroa ateria, mutta on se sen vertinen. Voin suositella oikeesti, jos kerran elämässä käytte, niin kannattaa käydä Helsingissä siellä. Frensenburgissa on aika lähellä kamppia. Googlettakaa vaikka missä sijaitsee. Joo, jatketaan Tupeconista pian, mutta mennään ilmaiskuun. Herätys, Bentley. Rautahepo 2 tulee. Oletko sä ja kopterisi valmiina? Me hoidetaan tää homma, jos vain saan ton junan kiinni. Kyllä. Se onkin suuri kysymys. Mutta hetkonen, mitä kautta se nyt tulee? Tuleeks tää? Tulee täällä. Eiku sit tulee, ei! Fail. Mitä kautta mä pääsin ton kyyti? Niin. Tosiaan sitten. Siellä Tupeconissa. Tupeconissa sitten. Ei äkki. Tupeconissa sitten. Sitten. Niin, sit syötyi Frensburgissa viime vuonna siis. Ja sitten käveltiin Helsingille Hartwallerilla ja pihassa. Pihassa odotti sitten tupla. Tän olisi paras toimia! Sly ei millään selviä hengissä, ellei mä neutralisoi ilmapuolustusta! Onneksi mä laitoin kopterin uuden kanuunan. Katsotaan! X-näppäin pudottaa pommit ja 4-näppäin ampuu eteenpäin. Ai että tää on paras. Niin. Se oli sitten. Siellä sitten mentiin ja siellä kun tuli kuvaltua, siellä oli semmonen. Rakettiheittimet pitää tuhota! Siellä oli semmonen. Nyt oikein toimii musiikki. Siellä sitten oli tuplan piste ja
DNA-pistettä ja vaikka mitä ulkona. Ja sitten se oli aika hauska. Siinä oli yksi semmoinen suuri jono. Tultiin joskus yhden maissa, 12 joskus silloin. Niin siinä oli se hauskinta, että me mentiin vaihtamaan, siellä piti vaihtaa ranneke siellä ulkopuolella. Niin sitten yhtäkkiä oli vaan sille, että hei, te kaksi, tulkaa tänne, tehdään uusi jono. Päästiin toiselle ovelle, päästiin ensimmäiseksi. Ensimmäiseksi, ei kun tän toiseksi sulle, mutta kuitenkin, niin päästiin ekojen joukkoon uuteen jonoon. Mä oltiin silleen, okei, tää oli kyllä harvinainen tuuri. Ja se oli sitten siellä oli toinen jono, oli yli monta metriä pitkä. Ja päästiin sitten sinne aika nopeasti ensimmäisen joukossa. Yhdeltä vaan se on toveen ja meillä oltiin 1-7 sitten 8 takas bussi Jyväskylään. Ei, se oli 1-9, mutta siis koko tapahtui, kun me oltiin vaan 7. Piti bussilla lähteä. Niin, se oli oikein mukava viime vuonna. Siellä tosiaan tuli paljon hörppykisästä luettu Samsung-luokasta A-tabletti. Se on mun Instagramissa on ilmeistä H-video, jos haluatte käydä tarkistaa. Siellä itse on kommentoitu, että mä voitin tabletti ja leffalippuja. Se oli oikein mukava viikkoona. Ihan ok. Mulla oli oma Meet & Greetikin silloin Xboxissa. Meet & Greet oli Snorlock Vincin kanssa siihen aikaan. Ja se oli ihan jees. Meillä yksi tuli käymään sinne meidän Meet & Greetissä. Mutta joo. Siinä vähän mahtui ehkä enemmän Meet & Greetia ja... Ei! Musta ruutu, telkkari. Elää pitää mua. Ja se oli sitten sellainen se. Siellä oli peruslava-meininkiä ja kaikkea tällaista. Ja sitten joku spottas mut valiohörpipistöltä, joku randomia pyys nimmari siinä vaiheessa monilla. Se oli ihan hauskaa. Joku kävi mitäkritse, joku spottas mut nimmarille myöhemmin. Puolustus on tuottu! Nyt Sly täytyy vain hoitaa homma kotiin! Ja sieltä tuli kaikkea voitettu ja sitten tultiin takaisin. Se oli oikein mukava päivä oli sitten. Ja sitten tänä vuonna 2016 66%. Tuleeko kutskene elää blissa? No ei, mulla on asia. No ei tuu. Niin. Sitten tänä vuonna ajateltiin, että mennäänpäs nyt vielä varmaan ehkä viimeisen kerran, koska ensi kesänä armeijani sitten en pääse Tupekoni valittavasti. Niin. Sitten ajateltiin, että okei, Tupekoni on... Sitten siis 2014 oli ekaa kertaa ja 2015, silloin se oli yksi päivä lauantaina. Sitten tänä vuonna, siis ja ekana vuonna liputkin oli yli 16 € tosi halpoja. Ja toisena vuonna, kun mä 2015 menin, se oli ehkä 20 noin pyöreästi kaikkineen kuluineen kaikkea tällaista. Ja no tietysti tänä vuonna, kun se on kaksi päivän liput, on yhden päivän lippu on 24 €, 23 € jotain yhteensä ja sitten kahden päivän lippu on 34, vähän yli 30 jos on tupeko, niin sitten. Niin. Sitten tilattiin kaverit kanssa taas sitten tota niin sen Tupekonin tänäkin vuonna liput. Mennään ryöstökioskille, joo, kiskolle. Niin. Sitten mentiin sinne. Tilattiin siis liput ja taas onnibussiliput ja sitten 15.13.8. mikä se päivä se nyt olikaan. 15. sulla niin lauantaina sille päivälle tilattiin liput, ei perjantaina, koska mulla oli koulu, ei käynyt mulla perjantaipäivä, ei muillekaan käynyt. Niin. Lauantaina tilattiin lippuset, lappuset, onnibussiliput ja kaikki tämmöiset. Ja taas 7 maassa lähdettiin Helsinkiin ja käytiin Frensburgissa. Tuli otettu eeppiset kuvat ja miten sattumaakaan, kun istuttiin pöytä, niin meidän enemmän eteen tuotiin semmoista laput, että hei, Frensburgissa on kilpailu. Ja sitten, no niin, me osallistuttiin sitten kavereiden kanssa siihen kilpailuun, mistä moni. Ja Frensburgissa jälkeen sitten käppäiltiin vähän kampissa ja syötiin sille jäätelöä ja sitten mentiin Harpalille ja sitten tällä kertaa tänä vuonna siellä oli yksi semmonen jono vaan ja se oli aika leveä jono ja kuitenkin päästi aika nopeasti, ei meidän hirveästi tarvitsemisena ehkä 20 minuuttia. Se mentiin yhden jälkeen vähän, että siinä oli niinku suuri osa mennyt jo sinne Harpalille, niin ei ollut paljon jonoa sitten, mitä järkeä sinne olisi edes tullut jonottaa, kun kyllähän sinne kaikki pääsee. Sitten menin sinne ja
Kohta jatkuu tarina Rystykioskilla. Sly! Toinen rautahepo lähestyy liian nopeasti! Sä et välttämättä ehdi hypätä kyytiin! Rauhoitu, Bentley. Ton vaunun katolle pääsee monella tapaa. Niinpä. I agree. Tässä oli tää... Ei! Se ei ottanut ympäristöä! Voi... Vattu, se oli siinä. GG. Se ei ottanut. Tuo näytää hyvää tafelos. Niin. Sitten siis tultiin sen tubekoniin. Sisään. Fly! Ota kiinni vaunun putkesta ja kiipeä ylös! Ja sitten tultiin sinne tubekoniin sisään ja sitten alettiin kierrosta tekemään, käytiin alakerta ja siellä on ne... Toinen Kochbergin keuhko on kiinni veturin tulipesässä! Tiivi sinne ja nappaa se! Sitten tosiaan siellä oli, tultiin sisään, niin sitten kierrettiin vähän ekaa, siellä oli tuonne ekaa kierros Hartwellilla, niin sitten kierrettiin tosiaan sitten se vähän aikaa, ja sitten siellä alkoi semmonen, siellä päällä vaan ohjelma alkoi sitten siellä tubekonissa, siellä oli semmonen lähtölaskenta, niin kuin lähti tyyliin 120 minuutista päälavalla, niin sitten siellä lähti semmonen käyntiin, semmonen lähtölaskenta. Sitten mä ajattelin, että okei, mennäänpäs kahtoon, kun siinä oli 5 minuuttia jälleen, mentiin kahtoon. Ja sitten se aika lähestyi loppuun. Mä ajattelin, että nyt sieltä kun se tuo aika loppuun, niin sieltä tulee kun ei... Olisin pitänyt nähdä, kuinka monta raketin heitintä näissä vaunuissa oli. Kehtaa myöntää, että vaatii jopa multa paljon tuhota puolustus. Niin. Hyvän aika. Niin sitten mä ajattelin, että siellä nyt tapahtui joku erittäin eeppinen räjähdys tai joku ilotulista, joku tämmönen kun aika loppuu. Niin mitäs tapahtukaan? Se aika loppu. Ei, musta ruutu. Ei nyt lopeta. Niin, sitten kun se aika loppu siinä päänäyttämöllä lavalla Hartwellin keskipisteessä, se aika loppu, niin mitä siinä tapahtukaan? Joku tubettaja hyppää sinne lavalle silleen, hei kaikki, joku pinsku, mikä se, ei pikku pinsku, vaan se toinen pinsku, joku tämmönen, niin se vaan hyppää sinne, hei kaikki, jee, ootteko te mahtava fiilikset, mä olin silleen, juu moro, vai että tämmönen tapahtuu, mä olin silleen, tai no tämmönen aloitus, mä olin ja petyin vähän se, ja sit sen jälkeen, siellä oli kaiken maailman esiintyjä tämmösiin, mutta ne ei ollut kiinnostavia ne esitykset. Se on niinku antanut paljon kritiikkiä, muutkin ihmiset on sanonut, että se päälavan juttu, päälavan ohjelma, ei musta ruutu, telkkari tai pleikkari. Ja on annettu aika paljon kritiikkiä, että sitä pitäisi uudistaa jotenkin, sitä päälavan asioita. Mä en nyt mene tuonne, mä haluan puhua loppuasti. Nyt haluan oikeasti. Odotellaan hetki. Niin. Se oli oikein kiinnostavaa. Sitten me kierrettiin ja nähtiin The Jontsu siellä ja... En tiedä, jännittyykö sua Jontsuissa tätä nyt katsotaan. Mutta no, ei voi mitään. Oli kiva tavata kuitenkin ja... Opiskelu intoa sinne sulle ja muillekin tottakai. Niin. Sitten kierrettiin siellä ja... Sitten tuli osallistua paljon jopo-kilpailuihin ja vaikka mitä... Sitten suuri osa ajasta, missä siihen jonotettiin siellä yläkerrassa, oli semmonen peliluola, niin... Jimsin semmoiseen VR-laitteen. Siinä otettiin tunti, kun jokaisella oli per ihminen 5 minuuttia oli siinä. Se laitettiin VR-lla, sitten päähän otettiin kapulat käteen ja siinä sai ampua revolverilla ja jousimusilla tämmöselle. Se oli hieno. Sitten sen jälkeen syötiin tälleen ja sitten siellä oli DNA, semmoinen vauhtisimulaattori. Mä ajattelin, mä tähän jonottaa. Mä jonotin varmaan sinne 1.5 tuntia melkein yhteensä. Mun kaksi kaveria ei jaksanut odottaa, ne meni muualle, mutta mä jonotin loppuun asti ja voin sanoa, että oli kyllä hieno kokemus. Se oli sen lattia tärisi, tuli tuulta naamalla. Se oli semmoinen laitut VR-lasit päähän. Siinä kuului äänet ja kaikki, mitä Jimsille ei kuulunut. Ja se oli DNA oma tekemä jopa. Ja siinä eka aloittiin sille vesihiihtämällä. Mätiin motocrossalle sen jälkeen. Ja sitten hypättiin lentokoneesta vapaalaskuun. Se oli oikeasti kuumottavaa. Se lattia tärisi, tuli tuulta naamalla. Se oli ihan aidon tuntusta. Sen jälkeen mä sain semmoisen DNAn pienen virtuaalimuksilaatikon, mikä on ihan hauska. Tuollainen pieni VR-laite. Ja mitäköhän muuta? En mä usko, että sitten
ei siinä sitten oikeastaan... Sitten ennen kuin lähdettiin tupekonista, niin huomasin Canonin kilpailu. Mä ajattelin, että pysäytämme sitä, otetaan muutamat kuvat. Mä otin varmaan... mä otin 9 kuvaa siinä pisteellä sitten, ja... Sitten kun kilpailu päättyi, Canonin kilpailu, niin laittoi mulle vaan sähköposti. Hei, sinä voitit Canonin kilpailusta tämän Canonin PowerShot G7 Mark II. Ja... Fantastista! Clockworkin osia kertyy joka puolelta! Kyllä, toinen keuhko. Ja sitten mä sen voitin, ja nyt ei ole vielä kamera tullut, vaan he pistivät tilaukseen. Ja pari viikon päästä tulee se kamera sitten, ja kutskenee. Okei, pojat! Tästä se lähtee! Aika murtautua Rautahepo kolmoseen ja viedä Clockworkin vatsa! Niin nopean junan kyytiin ei voi hypätä! Joten se pitää ottaa kiinni Murrayn resinalla! Kun me päästään asemiin, Sly hyppää kyytiin ja etenee veturiin! Sillä välin mä annan ilmatukea kopterilla! Suunnittelin tämän viimeistä piirtoa myöten! Jos me tehdään homma kunnolla, mikä voi mennä vikaan? Niin, mäkin aina mietin, että mikä voi mennä vikaan. Sujuuko kaikki suunnitelmien mukaan vai tapahtuuko mutkien matkassa? Mutta, koska tää näyttää siltä, että meillä olisi näitä yhtäkään, niin ensi jaksossa lähdetään Slylla etsiä loput lasipullot ja kerätään aarteita, vähän rahaa, että me saadaan ostettua näille hiljaista siivosta ja muuta tämmöistä, ei varmaan haittakaan. Mä mielelläni kerään näitä aarteita, kuitenkaan kerätty varmaan missään jakso silleen niin kuin kunnolla, niin ensi jaksossa semmoistakin voi kerätä. Ja joo. Onkohan mulla muuta tälle päivään? Niin se, joo, tupekonista loppui sitten, että kanonit tuli sitä haettua ja muuta ei ehkä, en tiedä. Siellä en ketään nähnyt, mä tein ilmoitusvideot, mutta kukaan ei oikein Twitteriä seuraa mulla, tai Twitteriä käytä hirveästi mun tilaajista, katsojista, ettei siellä. Mä kysyin Twitteristä, kuinka moni halusit tavata, mutta kukaan ei vastannut. Mä ajattelin, että no, eipä sitten mitään, että en mä sitten mene mihinkään. Kun mä ajattelin, että Twitterissä on ilmoittanut joku paikka, missä mä voin nähdä, mutta ehkä olisi pitänyt YouTube-videossa sanoa, että tulkaa tänne kello tätä ja tätä. Mutta sen takia mä en uskaltanut luvata, koska kaikkea olisi voinut tapahtua, että olisi jotain muuta tullut. Mutta ihan kiva näinkin, että jonottamiseen meni, mutta sai paljon tästä VR-laitteet. Se oli ihan tyytyväinen, koska VR-laitteet nehän maksaisi mun 500 tonni. Aika paljon. Pleikallakin on tulossa omaa VR-laite. Piakkoin. Mutta joo, me voitais vaikka mennä ekaan aarteen luokse. Mä en oikein järjestelmä sitten nyt tuntuu siltä, mutta... No oikeastaan ei, koska mä ehkä tiimisen luvulta tulisi tullut tonni. Niin. Joo. Ensi jakso me nähtiin loput läsipulloset ja aarteita sitten. Ja sitten mennään operaatioon. Operaatio Choo Choo. Haha, Murrayllä näköjään aloittava. Joo. Päivän kysymyksenä tosiaan. Olitko sinä tupekonissa? Oletko ollut vaikka viime vuonna tai tänä vuonna? Mitä mieltä olet sinä tupekonista? Kerro tupekon kokemuksia. Harmi, kun en nähnyt ketään teistä tänä vuonna. Ei voi mitään, mutta ensi vuonna en varmaan pääse koskaan armeijaan. Mutta joo. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tänne tuli mun mielestä taas vähän liian nopeasti puhuttu tää tupekon asia. Olisi voinut vielä enemmän puhua, mutta ei voi mitään. Ensi jakso sitten mennään finaaliin täällä lumipaikassa. Minä olin Suulu. Muistakaa, että jos pidätte kommentoikossa ja tilat kannattaa tavata meidän ensimmäisen seuran kerran lisää. Sly 2 konnakoppaa. Se on morjesta, muija. Seuraava kerta. Heippa!